cardio core. Hyvä Pertti. Se tuli videollekin. Mä sain sen videon. Jussi Aalto, tiukka peli tovea vastaan. Ratkaisit viimeisellä minuutilla, fiilikset pelin jälkeen. No totta kai loistavat fiilikset, kun voitettiin kuitenkin porilaiset tällä näin niin, ja yliajalla vielä. Niin on se hieno fiilis aina voittaa, vaikka ei ehkä peli ollut maailman paras, mutta 3 pistettä, niin ne lasketaan kuitenkin. Tove on tosiaan voittanut 2 edellistä ottelua ja nyt voitto. Mikä näet siinä niin kuin pääpointtina, että nyt voitto tuli? No totta kai se on hienoa, että just kun 2 hävitty niille, niin halutaan nyt voittaa seuraava niin, ja saatiin se tänään. Että en tiedä, aika tasainen peli oli varmaan, mutta onneksi voitettiin ja oli tarvittavat paikat ja tehtiin maali. Jännittikö, kun tuli pilkku tuossa ihan loppuhetkellä? No kyllä se jännitti, kun tiesi, että peli loppui siihen. Ja tuntui, että ei siinä ollut pilkun pistettäkään, mistä se vedetään. Tuntui, että oli vähän kauempaa kuin yleensä, mutta onneksi meni maali. Onneksi meni, tästä hyvä jatkaa. Hyvä, kiitoksia. Kiitos.